Uskalla olla lempeä. Yhteistyössä Radio Nova ja Milka. Tällä viikolla on kuultu jo Milkan lehmänkellon kilkatusta Radio Novan taajuudella ja nyt studiossa on Milka Lehmä ja hänen tulkkinsa Leila Pylvänäinen, kun lehmäthän eivät tunnetusti puhu. No nyt Milka Lehmä vähän tuossa naurahtelee, että häntä tosiaan kyllä jännitti, että kun on tulossa näinkin pohjoiseen, että hän ei ole tämmöisessä ihan paukkupakkasessa koskaan ollut. Te nyt tästä studiosta sitten sinne Narikkatorille, eikö niin? Kyllä. Mitä siellä ihan konkreettisesti tapahtuu ja missä paikassa siellä Narikkatorilla ulkona, kun te olette ihan... Me ollaan ihan, ulkona, joo. Että siellä ollaan tapaamassa ihmisiä ja Milkan ystäviä ja Milka pyörii siellä halaamassa ystäviään ja... Milka Lehmä täällä tanssii täällä studiossa. Juu, Milka saattaa välillä innostua tosiaan tanssimaan, että hän on kyllä hyvin iloinen ja pirteä lehmä. Kiitos Milka Lehmä ja tulkki Leila Pylvänäinen tästä ja lempeää kiertuetta. Kiitos paljon Maria ja tosiaan Milka Lehmä haluaa nyt vielä sanoa kaikille suomalaisille ystävilleen, että toivottaa heille oikein lempeää viikonloppua.